mikä nahka pussi. Ei mullakaan nahka. Mitä ei mulla? Mulla ei sillä jo meissä. Älä enää! Näet sä sen keinun? En mä keinu. Tai näen mä puolet keinusta. Kyllä mä näen vähän. Ei tuu nyt äkkiä, pikku näkyy. Me katsottiin sinne. Onko se sininen? Musta. Musta. Mitä se tekee? Katos. Se on syönyt näin paljon, näetkö? Tässä ei ole yhtään lehtiä jäljellä, kun toukka on syönyt ne kaikki. Sitten se tulee kotiloksi ja sitten siitä tulee perhonen. Se tulee perhonen. Perhonen? Niin on jo toukka. Nyt se on toukka. Kato kuinka lihava se on. Kato, näetkö sen silmät? Näin. Ne on tuolla aika pieni. Ja katoppa kuinka sillä on tuossa pienet jalat myös. Katoppa, tossa. Niillä se pitää kiinni tästä oksasta. But it was like a week, yes? And six cows. Not six, three. Oh. That's too few. And I thought they would eat like everything. We should return. Tam właśnie są spotkania lokalnych chłopców. Nie, tutaj też. Wszędzie. We sierpniu. Yes, this is why we want also include rebuilding of the shed, because it's quite a nice building. Yes, or something crazy, yes, I don't know, hammocks from one tree to the other, or I don't know, I mean, I'm not the exact one. Okay, let's come back to the bus. Chodź za brzozę. Pana przychodzi. Aha, załóżmy 15, to mam 15. Joo, täällä oli just mikä tiedätte peatonal. Niin oli koko kaupungissa kaikki moottoriajoneuvot. Miten sä oot tänne isoksi? Ai noin. Ei nyt toisit. Ai sen voi noin. Niin, Dia de Peatonal. Niin, oli jotenkin ihan kuin eri kaupunki.
kun ei ollut yhtään autoja tai busseja missään kaduilla. Oi, sehän mukava. Joo. Mut se on, mä luulin, että se olisi kerran kuukaudessa, mutta se on kiva kerran vuodessa. Oi, kerran vuodessa. No sulla sattui säkä. Mehikossa on semmoinen, niin kuin, että autot on joka toinen päivä vaan saa ajaa. Joka toinen päivä parilliset ja joka toinen päivä parittoman. Siksi perheessä pitää olla kaksi autoa? Jep, joo, Bogotassa on sama. Onko? Ja yhden mun kaverin loko, niin niiden perheellä on 3 autoa. Hmm. Oho. Mä tossa toissa iltana suunnittelen mun kotiin paluupileitä jo. Mm-hmm. Ainakin jos mulla on yksinäinen olla, niin mä rupean miettimään, joo, mun bileitä. Missä sä pidät ne? Kivat sulle. Mun se perinteiset illanistujaiset. Mm. Tuleeko muuten sullakin uutiset 10 minuutin päästä? Joo. Tosin mä katoin... Katoinko sä ne livenä? Joo, mä katoin aamupalan kanssa noin just eilisen puolisin uutiset. Joo. Mä en ihan ehtinyt katsoa niitä loppuun. Ajattelisin, tää on varsinainen tää ikään kuin, kun on tää yhtenäiskulttuuri, näinhän me luodaan tämmöstä globaalia yhtenäiskulttuuria, katsotaan eri puolilla maailmaa. Ylen iltauutisia, eli iltahartautta. Todellakin. Se on aamuhartaus sulle ja muille iltahartaus. Kyllä. Ei siis harvoin mä, en mä oikein kauheasti muuta sit kato. Mä nyt oon koittanut vähän rupea kuuntelemaan jotain podcasteja, mutta kun mä en voi noita, kun Yle ei enää voi laittaa podcasteja muualle kuin vaan Areenaan. Aikaisemmin niillä oli myös Spotifyssa ja kaikkialla muualla. Mm. Niin kun mä en voi kuunnella sitten niiden podcasteja eikä kauhean laajasti täällä. Niin okay. Mä oon nyt koittanut etsiä jotain muita. Esim. Hesarilla, mikä uutisraportti podcast, mikä on ihan ok. Mutta siis toinen niistä toimittajista on Marko Junkkari. Yeah. Ja siis mä en pystynyt kuuntelemaan sitä jaksoa loppuun, kun silloin kun Marko ei puhu, vaan se toinen toimittaja puhuu, niin Marko hönkii siihen mikrofoniin tänne.